kykisty alas. Ota harteiden levyinen myötä otet tangosta. Nosta selkä suorana tanko irti lattiasta. Taivuta ylävartalo eteen ja koukista molempia polvia hieman. Selkä suorana lantio neutraalissa aktivoi sisin vatsalihas. Vedä lapalut yhteen, koukista, tuottaanko alavatsaan. Hengitä sisään ja ruta kädet suoraksi. Hengitä ulos koukista tuo tanko alavatsaan, sisään jarruta hitaasti alaspäin. Pidä selkä suorana, lantion asentua neutraalissa ja sisin vatsalihas aktiivisena. Liikkeessä on tärkeää puristaa lapalut yhteen, koukistaa kädet ja kyynärpää johtoisesti tuoda tanko alavatsaan. Hengitä sisään ja ruta alaspäin, hengitä ulos koogista tuottaanko ylös. Hyvä, ojentaudu suoraksi. Kyykistys selkä suorana, tuottaanko lattiaan. Kiitos.